lyötiin luukku kiinni ja pimeys laskeutui ylleni. Ja lähtöhän on aina se vaikein hetki näissä tämmöisissä temppuissa. Se on niinku se oikein, se on aika kova sana siinä, että miten se lähtee menee. Arkku natisee ja nitisee ja kovahermoisella miehelläkin, niin se on kova paikka siinä, että se kuuluu se nitin ja natin ja kone täyttää tätä monttua koko ajan. Kello on nyt 14:40 ja 3 vuorokautta eli oma ennätys Orri. Eilenhän oli vielä se, mullahan kävi täällä Ampinen kylässä. Se tuli tuosta lyhyemmästä putkesta tuohon perään näin ja mä kuuntelin jo, se tuli aikaisemmin niin alaspäin ja välillä ei kulunut mitään. Se pääsi lopulta, se ei tullut sitten tänne kuitenkaan, se kävi tuossa ihan suulla ja se lähti sitten ylöspäin siitä. Hirviät pörinä se piti, että se varmaan toistettu mitä seikkaili tuolla putkessa. Ärsytys kynnysti, se on niin sillä lailla vähän matala, eli ärsyyntyy herkemmin, että kyllä tämmöistä on tullut ilmaan nyt. Se tuli. Vielä nähty. Jaksankohan mennään nostamaan? Hirviä. Sentään partakas. Sentään on partakas. Eikö hyvä? Ensi viikko. Arrivederci. Se oli Italia. Oliko se? Se oli ihan